det her. Yes. Og hvor bor små Danne? Ja voi just tehdä silleenkin, että juttelette vaan kovasti, jos se ihan lähtee kaverin perään, niin sitten vaikka käännätte pikkasen suuntaan ja teette pienen kiepauksen siinä. Ja jos hyvin sujuu, niin voitte käydä. Hyvä. Ja sitten vapautus. No wow! Hyvä. Kuri. Hyvä. Hieno poika. Hieno. Hyvä. No jaetaan oikeesti. Yes! Taika. Hienosti. Super. Hyvä. Hieno. Super. Ui, miten hieno. Hyvä. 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 Hieno. Ja sit voit tehdä sitä, että viet sen namiin vähäksi aikaa sinne ylös. Just silleen, hyvä. Ja taas muista, että et vie liian pitkälle sitä kättä. Ihana. Hyvä. Hieno. Joo, se lähtee taas pois. Yes, hyvin. Hieno. Hyvä poika. Tosi hieno.